En mä oikein tiedä, onko se elämä mennyt kuinka hyvin, kun täytyy vapaa-ajallakin olla traktoreiden kanssa. Jos tuohon pistää moottori nyt kiinni ja katsoa, pääsikö ajaa vähän kilpaa vai ei. Olisikohan tää kimppu semmoisen 15 € arvoinen, jos tää menisi torille myymään. Sillä tää lohko tuottaa mulle aika lailla sen puhtaat 0 €. Eli nyt me ollaan mun kukkapellossa ja tää on yksi toimenpideosa mun ilmasto-ohjelmia, missä mä oon mukana sitten tämän vuoden mun viljelyksistäni. Ja okei, öttiäiset tykkää, ne täällä pikkasen pörräilee ja kyllähän tässä silmä lepää, ei kai siinä mitään. Siinä ehkä olikin sitten ne ainoat hyvät asiat kukkapellosta, että pikkasen on varautunut tai pettynyt harmissani. Jos tämän siemenen mukana nyt tähän sitten saatiin näitä erilaisia vieraslajeja mun lohkoilleni, mikä tulee haittaa sitten aika pahastikin mun viljelyä seuraavina vuosina. No, taas mennään. Joo, nyt ollaan tässä rapsimaalla ruiskuttamassa mun mielestä sitä yhtä tärkeintä ruiskutusta tälle mustalle kullalle. Kuitenkin kun kasvusto on saatu aika hyväksi ja tässä aikamoista tautipainettakin näyttäisi nyt olevan, että lämpöä on ja kosteuttakin on, niin mennään vähän sillä agendalla, että vain parasta minun rapsilleni. Eli nyt mä laitoin tuohon nyt 0,6 Pictoractive, että siihen mulla riitti nuo aineet mitä mä olin ostanut ja vähän lisättiin pientä rapsialaa tuosta aineiden oston jälkeen keväällä. Ja sit mä nyt sitä pikkasen terästin vielä sitten Juventuksella, niin saadaan aika hyvä vaikutus ihan varmasti. Kävin tuonne kyllä nollaruudun sitten, minkä traktorinkin ehdi upottaa, niin siihen nollaruutu ei menty uudestaan sinne enää, niin pystyy vähän kattoo, onko sitten minkälaista vaikutusta myös tullut siellä. Tämä täkikaurakasvusto näyttää muuten aika lailla sadonkorjuu kypsältä. Ohrat on saatu puitua, syyspidät on saatu puitua, ongelmia on ollut. Tervetuloa muuten mun matkaan tänne Viljakkalaan ja katsotaan vähän minkämoisia haasteita on ollut ja miten tästä lähtee sitten kauranpuinti liikkeelle. Jaha, täällähän löytyy sun jurttipelto. Joo, tässä on nyt jurttiamera tänä vuonna. Ja katsotaan miten tää on lähtenyt onnistumaan. Tää on nyt sitä makeeta elämää. Eli nyt me ollaan jurttilohkoilla. Me tultiin Hanneksen kanssa vähän katsomaan, että miltä tää oikein näyttää. Jonkin verran mä oon käynyt katsomassa kukkavarsia. Täältä on käynyt hakemassa pois. Ja sitten tehtiin vähän ramulaarista tarkkailua. Niin tuossa nyt Hannes näkyy ramulaaria niin kuin tässäkin. Niin varmaan se Cometti Pro on ollut tuohon se oikea aine, mitä tähän on käyttänyt Pasfilta. Että Totta. onko siitä mitään hyvää sanottavaa sulla että niin, se on ulkomaillakin ollut laajasti käytössä sinällään. Se Suomen rekisteröinti on periaatteessa voi olla kertakäsittelynä tai jaettuna, että periaatteessa 0,6-1,2 litraa. 1,2 litraa on se niin kuin maksimi koko kasvukaudessa, minkä voi käyttää. Et jos se jakaa kahteen, niin sitten 2-3 viikon välein ikään kuin suositus lähtökohtaisesti. Eli vähän ehkä ennakointia vai ei sun mielestä siihen käyttämiseen vai niin, ei sen kanssa? No yleinen suositus jo siellä elokuun alkupuolella ja se on strobiluriinipohjainen periaatteessa. Sinällään niin kuin taudin alkuvaiheessa jo ennemmin että sikäli. Joo, kun tämähän näyttää, että niin vähän löytyy sieltä. Tämä on saanut yhden käsittelyn, mutta enää varmaan tälle en tee yhtään mitään.
Näinpä. mitään ennen sitten nyt niinku sadon korjuuta. Se. Joo, tämähän on hyvässä kasvussa, isoja juurikkaita jo ja näyttävän näköinen kasvusto kyllä. Ja katsotaan sitten nuo laadut, että mitenkä sitten sokeriarvotkin tulee olemaan syksyllä, että minkämoiseen saadaan. Se. Tuleeko lisää pinta-alaa? Kyllä varmaan pikkasen lisääntyy ensi vuodelle Just. jälleen kerran. Saa vähän monimuotoisuutta viljelykiertoon. Joo, ja kyllä tästä niinku riskien jakoa kumminkin on, että ajankohtaa vähän syksyllä tasaa, niin se on yksi hyvä kyllä niinku apu itsellä kanssa. Just. Eli nyt ollaan tää rapsilohkolla. Mitäs laiketta tää olikaan? Joo, eli tää on sitten mun mustaa kultaa, sitten DK7 130, mitä Just. katseltiin keväällä. Aivan. Ja mähän ajoin tähän nyt sitten sitä Victor Activea. Just. Niin miten me tässä, Hannes oot? Onko tässä nyt selkeätä eroa? Tuohon jäi mun nollaruutu. Tuo on niinku selkeästi mustempaa. Sitten kun mä rupean tästä katteleen, niin mulla ei tää edes niinku halkee. Tästä palko vie. Että... Se, joo. Osa näyttää, että liduista on silleen, että ei halkee, että siinä on eroja litujen välillä. Sinällään tosiaan, jos ajatellaan Pictoractivia tuotteena, niin siinähän on pyraklostropiinia tosiaan iso annos 250 grammaa, että se on niinku verrattuna Comettiin, niin siinä on jopa 20% enemmän vielä Aivan, siitä tehoainetta, että siinä on tosi paljon stropia, että se varmasti kyllä niin kuin normaalisti muuallakin eteläisimmissä maissa puidessa, niin sitten kyllä näkyy käsitelty ja käsittelemätön varressa sinänsä, että Joo. se vaikuttaa varmasti erityisesti rapsille, jolla on pitkä kasvuaika, niin siihen valmistumiseen jonkun verran, mutta että yleisesti niin kuin varmastikin tosiaan tämä väri, niin tämä on puhtaampaa, se yhteyttää tehokkaammin pidempään ja isompaa satoa sitten. Se. Nyt on luvattu viikon sateet, niin miten tämä variseminen sitten Pictoractivella? Eikö siinä ollut vähän estoa siihenkin? Näin on joo, ne ei aukene ne lidut palot niin herkästi, että sinällään olisin ihan luottavaisin mielin aiheen tiimoilta kyllä. Aivan, eli se on ollut sitten oikea valinta siihen hometorjuntaan. Niin, sepä. Joo. Jos muistat pari jaksoa taaksepäin tämän mun mustankullan kasvuston, tonne mä upotin mun raktorini, kun oli ruiskuttamassa tuholaisia vastaan. Se sai myös Nexidea-silloiten ja ero näkyy nyt sitten myös kasvustossa tuholaistenkin osalta. Ja sama ero näkyy, mikä tehtiin rikoille ja myös sitten tautien kannalta. Tässä on niinku melkein päästy jo. Kato. Tässä oli pientä hivottelua jo. Joo, nyt päästiin tähän mun rapsikasvuston nollaruutua katsomaan sitten ja ainakin mä näen tässä ihan selkeää eroa tiheydessä ja haarattumisessa ja korren paksuudessa ja värissä. Että. Näinhän se on. Joo, että kyllä se Pictori käsitelty, niin selvästi korsikin on vihreämpää ja sinällään kasvusto lituja myöden, niin se on vielä selkeästi ikään kuin antaa odottaa puintiajankohtaa sikäli, että viikon sadejaksokaan ei haittaa, että jaksottuu korjuu sinällänsä. Tää näin sitten, että onko osin tauti sitten tulennuttanut kanssa, mutta periaatteessa niin kuin, täällä on lidut korjuukelpoisempia, mutta että sitten jonkun verran lyhyempiä, että se ei ole ihan niin elinvoimainen yleisestikään tämä kasvusto. Joo, ei ole. Joo, toi maan kasvukunto on kumminkin kohtuu tärkeä asia ja tuossa kun vaihdellaan eri koneita, niin ilmanpainekin kohtuu tärkeät, että ei saisi hirveästi ajella väärin tuo pellolla. Jokainen ajaminen heikentää kasvukuntoa. Niin mulla on ilmanpaineen muutoksiin tämmöinen pikaliitin systeemi olemassa. Et ei me montaa sekuntia, kun otetaan renkaasta paineet hukkaan tai pannaan lisää. Et katsotaan miten tuo toimii tuossa. Mittari on siellä ja siitä ruvetaan päästämään pois painet. Tosiaan sadonkorjuu on nyt siinä vaiheessa, että on saatu ensimmäiset kauraerätkin nyt meillä kuivurille. Tuo vanha kuivuri, jota mä oon nyt vähän myös korottanutkin koneistoa, mutta se rupeaa edelleen mulla olemaan vähän semmoinen, että siitä rupeaa kiristämään jossain kohtaa.
siilotilaakin mä ostin tälle vuotta lisää, elementit on saatu, ehkä semmonen investointi, että se jotakin tuottaakin, mutta lopputunnit tähän vuoteen nyt vähän kesken, niin ne kasataan sitten loppuun vasta niin kuin ensi syksyä varten. Mutta tällä hetkellä rupeaa nyt näyttämään keli siltä, että ruvetaan katselemaan nyt kauran puintia. Katsotaan miten se onnistuu, onko se mitenkään märkää. Äsken näytti mulla mittari, eilen näytti 30, että se tuntuu vähän sit myös tuossa niin kuin energiassakin mulla, että parhaillaan menee se 500 kilowattia vuorokaudessa sähkö ja öljyäkin ihan mukavasti, että katsotaan mitä siihenkin jossain kohtaa sitten tässä vielä keksittäisiin tuohon viljan kuivaukseen. Jo eilen puitiin vielä vähän tuossa lakoviljaa puin illasta ja se veti täältä tukkoon. Tukkoon tuo rajaiskierron, niin aukastaan se tuossa vielä nyt pois. Ja viime vuoden satokilpailut, mistä napattiin se melkein 8 tonnia kauraa, niin ne mä puin vallan sillä lailla, että mä otin rajaisruuvit kaikki auki, että ajettiin märkäsuttu suoraan maahan, että ei koitettu edes saada sitä. Varmaan täytyy tehdä sama temppu nyt sitten tänäkin vuonna tuonne lakosiin paikkoihin ja näin, mutta katsotaan miten tästä lähtee nyt liikkeelle sitten. Kaikkea tapahtunut tälle syksyä jo, että varmaan Remme ei mennyt yhden 5 tonnin edestä heti kun takuu loppui ja muutakin ja upotettu kone täysin yllättäen 1-2. Täytyy kyllä todeta, että tuo 4-vetokone menee muuten pitemmälle kuin tuo 2-vetonen. Vetänyt tuota umpeen tuon räjähruuvin kautta tuon puolen sitten seulasta, niin siitä on vähän mennyt tavaraa sitten yrittäjämaahan. Kerro se reseptiikkaa, mitä täällä on tapahtunut. Joo, eli tää kaura on nyt saanut mulla niin kuin ensimmäisen korrensäädekäsittelyn ihan siellä T0-vaiheessa. Ja sinne annettiin pikkasen vähän sitten niin lehtilanset vielä mukaansa. Just. Rikkojen yhteydessä on mennyt sitten myös Medaxmaxia, eli 2 kertaa ja korrensäädettä. Sitten saanut Priaxoria sen 05. Pikkasen näkyy mun mielestä vähän viherryttämistä vielä. Kyllä. Sitten saanut vielä niin kuin Juventusta vielä lisäksi sitten tuohon punahometorjuntaan, toksiinien torjuntaan ja sitä ennen vielä sitten uudestaan vähän taas korrensäädettä, eikä niin kuin 3 kertaa korrensäädettä. Just. Mun mielestä tätä on ihan mukava lähteä nyt korjaamaan, kun tää ei ole niin kuin lausa ihan hirveästi. Aivan. Mutta onko Hannes mitä mieltä nyt sit näistä reseptistä muuten, että Priaxori ja 05 kauralle, onko se vähän liikaa vai ei? Joo, siinähän on sinällänsä niin kuin vahvasti stropia, että siinä mielessä niin kuin, vaikka se on ajettu sinne korrenkasvun alkuun, niin kannattaa ehkä harkita, että jos tinkisi siitä määrästä, ettei tule sitä viherrytysvaikutusta niin vahvasti, että ehkä sanotaan 0,3 voisi olla semmoinen ihan hyvä ratkaisu, että tosiaankin stropeja, jos on käsittelyissä mukana, niin monesti voi olla, että korsi on jonkun verran vihreä siinä puintihetkelläkin vielä, vaikka jyvä on sitten jo tuleentunut ja korjuukelpoinen. Mutta toki se stropia kun vetää, niin se ei ränsisty myöskään se kasvusto eikä mene niin herkästi lakoon, että se on teoriassa vähän niin kuin osin laontorjuntaa myöskin. Mutta se mitä sanoit, että Medaxia on vedetty korrenkasvu alkuun, niin se on erittäin hyvä ratkaisu, että siellä se on niin kuin paras jarruttamaan ja kauralla ei ole ihan niin fleksiibileet käyttömahdollisuudetkaan kuin sitten muilla kasveilla. Et kauralla ei voi odottaa sinne ihan lippulehtivaiheelle asti, että rekisteröinti päättyy jo aikaisemmin sitten. Aivan. Mites sitten, että jos sit vähentäisi vieläkin sitä Priaxorin määrää 0,2 tai jonnekin. Joo, ja Juventus kumminkin sitten vielä niin kuin siihen, että niin kuin toksiiniajankohtaa. Joo, niin sekin on erittäin hyvä. Se varmaan hyvä. vielä niin kuin auttaa muuhunkin tautiin vielä siellä vai niin, ei auta? Joo, ja Priaxorissa on se, että se torjuu myöskin ruosteita tehokkaasti, että jos ruosteita olisi tulossa sitten vaikka siellä korrenkasvuvaiheen aikana, niin saadaan tehoja niihinkin sitten. Aivan. Mutta sikäli niin kuin sanoit, niin sitten kukinnan alkuun, kun vedetään Juventusta, niin saadaan fusariumin kasvua pienennettyä ja sitä kautta riskiä myöskin, ettei niitä erilaisia toksiineita muodostuisi, niin se on hyvä ratkaisu sinänsä. Ja se ei sitten taas ole sellainen viherryttävä, se on vanha perinteinen
niin sanottu triatsoli-ratkaisu sitten. Joo, aivan. Eli ihan kohtuu ok ollut sitten. On, reseptiikka on kunnossa kyllä ollut. Kyllä. Ja kaura pyörteilee silleen, että satoakin on tulossa hyvin. Kyllä, varmaan saadaan niin kuluppeittoon toivon mukaan. Se. Näköjään kärähtänyt tuo. Vähän näköjään höyrehtii. Ei päästy tänään aloittaa kun alkua pitemmälle ei päästy. Yksi säiliö saatiin. Näköjään tuolta. Näköjään tukossa ja katsotaan mitä siellä on tapahtunut aukastaan ja täytyy ihmetellä. Oli sen verran märkää äsken, että mä rupean ajaa nyt luukut auki koneella, että laitetaan pikkasen mäkeenkin tavaraa, niin saadaan sitten kunnon sato ja rupee sampokin toimiin, kun pidetään luukut auki kesken puin. Tällä mä ajoin sen vajaan 8 tonnin sadon ja siitä päästiin oikein palli siellä kaurakilpailussa. Taas näyttäis kaikki pelittävä. Lähdetään kokeilemaan, että saadaanko jyviä säiliöä. Nyt rupes tulemaan tavaraa lävitte, niin katsotaan herääkö meillä mittarit henkiin. Näköjään pientä tappiota. Tappiota näyttäisi tulevan koholimilta, kun tuo nyt on. Vaikka mitä temppuja tuossa tehnyt, mutta sen verran märkää on, että menee pikkasen tavaraa lävitte, mutta ei vielä hälyttävästi. Tuossa on mulla nyt mun nollaruutu sitten tuosta korrensääteestä, että tosiaan ei saanut yhtään mitään nyt toi kaistale. Ja sen näkyy olevan kaatuneena tuossa, että jos kaikki olisi tuollaista, niin olisi aika haasteellista se lähtee puimaan ja tuo näkyy pikkasen jopa, että näkyy itäneetäkin kohtia, että se laskee laatua sit aika reilusti tuossa. Ja tuossa näkyy vähän itänyttä kohtaa sit kasvustossa ja jos nämä kaikki olisi tuomosta, niin sit oltaisiin aika heikolla kohdalla, että tuo laskee kyllä hehtopainoa aika paljon alaspäin. Et tavallaan tässä vähän kiire olisi päästä näitä korjaamaan, mutta märkääkin tuo on, että jouduttiin luukkuja vaan sampusta, että ei saada konetta tukkoon. Nyt näyttää ihan hyvältä tuo kaurasato, mitä tässä ajetaan, että mittarin mukaan pyöritään vähän kosteudet riippuen siellä 6 ja 7 välissä ja keskimäärin vuodessa multa lähtee elintarvikkeeksi semmoset 1 miljoona kiloa tavaraa maailmalle liikenteeseen täältä kylmästä synkästä Pohjolasta meille muun muassa eloveena kauraksia, sokeria ja niin edespäin. Varmaan saadaan tuossa hetken päästä vähän ravinnetuhkaa pellolle. Niin meillä on tuo levityskalusto pellolla valmiina ja siellä rupeaa olemaan tankki tyhjänä, niin viedään vähän lisää kalustoon polttoainetta. Niin. Joo, nyt me ollaan täällä mun tulevalla syysviljalohkolla, että vähän on mielessä toi syysvehnän satokilpailu, niin tässä on mulla ollut nyt sit rehuvirnaa tämä vuosi. Ja se on saanut myös tehokalkkia keväällä. Ja Akille tuossa soittelin, että mun täytyisi saada hyvä vehnäsato tästä, ottaa kilpailuosaa, haastaa itteeni. Niin mitä ihmettä mä Aki on nyt saanut pellolle tällä kertaa? No joo, sulla on tosiaan tullut tämmöistä ravinnetuhkaa, eli tää on ravinnetuhkaa ja tässä on tosiaan se hyvä puoli, että nyt kun me tulee se syyskasvi tähän
pellolle ja oot sinne satokisaan menossa, niin meillä on tuotteessa tosi mukavasti kaliumia ja mangaania myös. Joo. Eli siihen talvehtimisen turvaamiseen ja ylipäätään sadonmuodostukseen äärettömän hyvät ravinteet. Ja tuotteessa on myös fosfori, eli sit kun tää on tämmönen kiertotaloustuote, niin tässä on tietyt lainsäädännöt sillä, että vaan 40% kokonaisfosforista otetaan myös lannoitelaskelmassa huomioon. Okei, se helpottaa pikkasen sitten tuota Kyllä. sadonmuodostusta itsellään. Kyllä. Ja sitten just se, että sä saat siitä hyvät ravinteet sinne mukaan ja yhtään ei kannata väheksyä sitä kali- ja mangaanin merkitystä todellakin siellä sadonmuodostuksessa. Plus, että tulee kaikki sun samassa tuotteessa sinne. Entäs pH sitten, kun sitä haluaisi nostaa kans pikkasen vielä vaikka nyt saikin kalkkia Joo. keväällä, mutta miten se tässä vaikuttaa? Joo, niin sullahan tuli sitä tehokalkkia tosiaan keväällä, mikä on tosi tehokas pH-nostaja. Ja meillä on tässä tuotteessa sellainen pieni pH-nostovaikutus kyllä, mutta mä sanoisin, että se on enemmän sellainen ylläpitävä vaikutus. Eli niin kuin jos me ajatellaan, niin tämä on just optimaalinen tilanne, että sulla on pH nostettu ylös ja silloin sä lyöt tämmöisen täydennyskalkiin ikään kuin siihen, mistä tulee nämä ravinteet myös mukana sitten. Noniin, juu. Katsotaan miten tuossa mennään sitten, että ostin siemenen tähän, mikä seikkailee vielä ulkomailla, että oli suurin piirtein niin kuin tonni makso siemen, että Noniin. odotuksia on kohtuu ylhäällä. Että. Joo, rupeaa puinit olemaan nyt hyvässä vaiheessa, pikkasen kauraa vielä, rapsit on sitten vielä tekemättä ja puintikosteus oli 17, 18, mun mielestä tosi hyvä. Ja mä rupean jatkamaan nyt puintei. Kiitos kun katsoit tän jakson ja muista ottaa seurantaan nyt Pasfin somekanavat ja muista kertoa kaverillekin. Mä jatkan nyt puimista, mä vedän säiliön loppuun. Vielä tulee ehkä yksi jakso, me nähdään silloin. Moro!